Moro vaan taas kaikille, se on Syrä täällä ja tänään me pelataan Bigfoot 4.0. Juman kekka, 3 vuotta on odotettu tätä päivitystä. Mun mielestä se tuli 2018, saattoi olla myös 2019. Hitto, en mä muista. Hetkinen, oli se 2019, hetkinen. Sitten 2 vuotta, no 2 vuotta odotettu. Mutta vaan kun katsoo tätä alkunäyttöä, niin näkee, että kyllä on huimasti parantunut tää peli. Ennen se oli vaan klitsava random pikseli mössö se Bigfoot, mutta katon nyt tätä juvan käytä. Tässä on niinku mega chad. Mutta siis pitemmittä puheitta, mä tänään testailen tätä peliä, päivitystä ekaa kertaa pelaan tätä tuossa Villen kanssa. Saatatte muistaa jotkut Phasmophobia videosta, mutta ennen sitä saatte nähdä mun ensimmäiset reaktiot eiliseltä illalta tähän peliin. Mä en pelannut sitä vielä silloin, kun mä katon alkunäytön. Boom, kattokaa. Yo, oh my god. Bigfoot just päivitettiin. Eikä. Se on täällä. Update 4.0. Hitto. Katotaan. Okei, okay, nyt. Olkoot. Oh my god. Sori, jos on huono ääni, mutta mua ei kiinnosta. Oh my god. What? Oh my god! Mitä? Bigfoot! Holy shit! Onhan. Joo. Oh! Täällä on levelisysteemi! What? Achievement. Joo! Paljonko täällä on achievementteja? Joo, Easter Egg, Redwood, Winter Park, Cross Lake, Yellowstone. Wow. Create lobby. Oh my fucking god! Yay! Redwood Park. Mä en tiedä, miksi mä en voin kuvannut tätä näyttöä ja kuvannut mun mikkiä. Joka on tossa. Se legit istuu tossa. Miksi mä en vaan tehnyt niin? Miksi mä kuvaan tätä puhelimella, mistä tulee kuitenkin huono audio? En tiedä. Oh my god. Team vastaan pelaaja. Team vastaan AI. Joo. Pelaaja vastaan AI. Joo, okei. Okay. Redwood Park. Ross Lake Park. Oh no! Okei. Okay. Ymmärrettävää. Rosleikkiä ei voi enää pelata tässä päivityksessä. Viime päivityksessä siis oli se niinku main mappi. Ja sitä aiemmin oli se Winter Park. Ja sitäkään ei nyt voi pelaa vielä. Ja Yellowstone on myös joku Redwood. Joo, mä tiedän. Outoa. Mä olin vaan liian haipeissa. 2 vuotta oottanut, koko ajan kysellyt, missä se peli on. Mutta mä en halua antaa mun kaverin oottanut pitempään, joten mä vaan menen. Tätä. Viikko sitten strategia iski Redwoodiin. 4 henkilön ruumiit löydettiin. Keski-ikäinen nainen ja 3 lukiolaista. 3 lukiolaista. Eikö se kollegi ole yliopisto? Niin kuin yliopiston ikäistä oppilasta. Joo. Niin kuin kollegien oppilasta. Niin kuin, ja ne oli löyty niin kuin hito... Hakattuina. Se on niin kuin jonkun elukan teosta. Ai mä en kerron lukesta. Enpä miekki. Noniin. Introt siitä käyntiin. No niin, tässä me ajellaan sinne. Tää näyttää fansille. Niin, tässä on meidän FOB, eli Forward Operating Base. Täältä me laukastamme näitä operaatioita sinne metsään syvyyksiin. Tässähän on nappeja, mitä pitää muistaa. V-Voice chatti, 1, primary, 2, secondary. Night vision kamera, hito Bravo 6, mennään pimeään. Okei, me ollaan vaan puukko. Oi, mä voin ottaa lamputkin mukaan täältä. Meillä on vaan puukka. Ai, miten mä otan asioita? Toimikohan nää radiot samalla lailla? Ennen ne meni päälle, kun Bigfoot on tulossa lähelle, niin... En tiedä mitenkä nykyään. Siis, mulla on bottiolo. Tää tuntuu, kun pelas Tarkovia, hitto, kun siellä pitää etsiä kaikkia asioita, kaikista lähtee ääntä. Nonnin. Paitsi, et me ei pelata vihollisia vasta. Voin sanoa sulle saman tien sen, että mä rakastan kameroita tässä pelissä sitten. Joo, no mä en ymmärrä mistään. Mä oon drone. Ootko saanut mitään asseita vielä? Eipä glokki. Joo, tässä se glokki.
Onks noin klokiammuksia, yes. Sanoppa mulle. On. Nuo on. 9 mm. Musta tuntuu, että meidän tällä oikein lähde ampumaan sitä, että Joo. Mistä sä ton vetäsit? Otin se sitä samalta hyllyä. Tästä. Joo, no me... Tää näyttää niin oudolta, miten tää pitää tätä. Tää niinku... ei purista tätä oikein kunnolla. Miksi se tähtää, niin Yksi ainoasta huonosta puolista, mitä mä löysin tässä, oli, että nämä aseet on tehty vähän oudosti. Että niissä ei ole hirveästi potkua, kun niillä ampuu, ja ne äänet on vähän weak. Okei. Okay. Lähettäänkö me etsimme? Okei, minnes me lähdetään? Ei tonne. No, lähdetään vaikka tonne Park Entranselle ja Shelter 2, miksei. Vitsi, tää tuntuu odotetta olevan tie keskelle mettää, en ei ikinä ollut mitään tämmöstä, niin... Oota. Yö. Toi taisi olla Bigfoot. Mä luulisin. Mikki lähti toiminnasta. Aivan tää, no niin, nyt tää toimii. Hyvä. Tää nyt tuli ihan semi pimeä, ihan semi nopeasti kyllä. Täällä ei näe enää mitään. Nyt tarvii niitä fasmofobia ekstra kirkkaita lamppuja oikeesti. Mitä? Mä en tiedä puhuut sä tällä hetkellä, mutta sun mikki ei kuulu mitään taaskaan, mutta... No tuo puu kaatui mun niska, mä en tajua mitä tapahtui, se vaan niinku tuli sieltä. Eipä siinä. Me on tuossa vieressä, me tullaan jotta Juli! Mä oon tuossa mun takana! Ei jumaan keuta. Takana. Ei! Okei, mä hittosin sitä. Auta minun Juli. Mä en tiedä miten. Ota, Flerkan, mistä? Tässä. Ota se. Eikö sillä on kyltti? Ai! Pois täältä. Okei, Flerkani vieläkin pelää sitten sen pois. No, saatana! Juma. Juli, me ollaan 2 ammusta jäljellä. Oh no. Okei, headshotti saattaa tehdä enemmän lämää, mä en oo varma. Mitä? Ei! Mitä tekee? Se tuli takas päälle! Eikä mä missasin tän flareen vielä. Mä kuolen. Joo. Jolle mulla on 10 HP. Okei, nyt vaan karkuun, mulla ei mitään millä puolustaa. Tuu tänne torni. Okei, Old Hunting Tower 2 löyty. Jolle mä kuolen. Hetkinen, legit kuolet. Se peto tulee takaisin. No, mulla on 8 HP. Tänne kun mennään koko ajan alas, mä en pysty liikkumaan. No. Mulla ei mitään räjähteitäkään, mä en tiedä mitä mä voin tehdä enää, että... Tää on aivan hullu! En mä tiedä enää miten pysäyttää tätä. Tää tulee koko ajan takaisin. Niin. What? No. Käytä medi. Mä annan sulle. Jee. Yeah. Sitten yksi saman tiepan tänne torni. Mullakin loppui jo paukut. No niin, sinne meni mun vikaa paukku. Mitä sä ammuit? Siis no mä vahingossa painoin sitä liipa sinne. No niin. Okei, mä... No niin. En tiedä missä on signal flare. Se ei sano sitä tuolla kontrolleissa. Ei, mä laitan vittu trapiin tähän. Joo. Sinne pitää pistää lihaakin. Pistit se. Ei mulla oo, mutta siellä autossa on. Hold A to put meat. Noin, nyt siellä on liha. Aha. Juli. Onko se tulos? Se on koko ajan tällä samalla alueella. En tiedä. Niin. Missäköhän se tuli sinne minun taakse? Niin, en tiedä. Vaan niinku tuli. Me tarviin Barrett 50 kaliberi sen nipu, että me pystyn tappattua. Täällä on muuten auto. Aha. Tää on poliisiauto. Voiko sitä tutkia? Täällä varmaan nyt tulee rynnäkkökiväärit. Onhan se on pistooli siinä päällä perus. No ammoja. Ongelma on siinä. No, mä haluat sieten pistolla vai... Tämä on vaikea valinta, että niinku... Me tarvin paukkuja. Tai no, itse asiassa... Otahan. Mitenköhän mä saan pistolan, kun mulla siis on flare gunin, niin tää antaa mun ottaa vaan flare gunin tohon... esille.
Vähän tuntuu, että se on tulossa se otus tuolta. Mm. Oho, ilotulitteita. Me. Noniin. What? Pieni räjäyksiä. Uusi vuosi. Tota, onkohan sinne tullut lisää kamaa siihen meidän tota, matkailuautolla, että jos ne niinku resettaa sieltä? Jos mä tämän pelin tien, mä sanoin, että mikään ei resettoidu tässä ikinä. Siksi mä pistin lisää kamaakin meille, jos huomaa, että meidän ammat... Huomasit se, että sen... Hei, Juli, Juli. Sen Bigfootin HP meni alas varmaan hitto 700. No, sä näet sen tota, HP-palkin tossa, niin se musta sen... kohta on, mikä on lähtenyt ja punainen on, mikä on jäljellä. Ei, mutta pystyykö se niinku HP niinku regeneroimaan sille? Ei. Se vaan näyttää, että se olisi astunut siihen trappiin. Hei, tuolla on jotta. Mä en usko, että se yleensä karjaa jos se astuu sen trappiin. Kato. Niinpä näkyy olema. Oikealla. Hmm. Hmm. Granaati heiti. Oikeesti mikäköhän toi ääni on? Joo, siinä on mökki tuossa. Okei, keskelle tietä. Täällä on mökki. Hieno trappi. Ota. Hui vittu. Aa, täällä ukkosta. Oh my god, mä säikähin. Tää osuu tähän salamaan osu. Mun korvat meni tossa. Sieltä lähti varmaan mainokset tästä, mutta niinku... Oh my god, tää oli niin kova. Niinku, oi täällä on haulikko. No niin. Hei, se on night vision kamera. No niin. Hei, täällä on flareja myös. Siinä. Onkohan se Bigfoot tehdä mitään totta meille, jos mä annan tälle sisään? Kato, mulla on shotgun. Mulla on Remington. Oi. Oh my god. Oh, siis toi oli niin kovaa. Siis se niinku toi räjähti mun korvissa ton. Niinku mä säikähin. Mä en edes fasmofobiassa osti niinku säikähtäny noin kovaa. Alright. Hyvin outo reikä tässä tukissa. Mikä on voinut edes tehdä tämmösen? Poink. Joku on vaan ajanut tästä läpi silleen, että puhuu keskellä tietä. Okei. Okay. Kaikki joo, hyvin. Se katkes mun lauseen sitten sinne. Joo, en mene, tuu takas. Otahan, mä katon meidän tästä kamerasta tonne suuntaan. What? Tota, apuja. Joo, toi on tota... What? Mikä hitto? Okei, tota... Ivaa. Kannattaa noni, kattoo tota, sit tommosia naruja tuolla maassa. Mä en tiedä, onko toi ihmisiä varten vai niinku jotain Bigfootia. Niin, en tiedä, mut ihminen siihen... Joo, katsotaan tästä. Redwood Creek on tuolla vasemmalla. Telttoja. Meidän kannattaa varmaan ottaa seurata tätä. Joo, mennä sinne. Noni. Lost Man Camp. Tästä on täällä kiikarit. Harmiko noita ei voi ottaa. Niin. Autopatteri, mitäköhän me tällä tee? Sekin oli joku räjähä ite minkäli. Oh no, täällä on yö. Joo. Ehkä me en mennä tänne meidän piiloon tänne telttaan, niin ehkä se menee tosta ohi. Mä en oikein tiedä, että missä päin me ollaan tästä niinku kamerasta katsottuna. Hmm. Ootahan. Miten mä pystyn puottaa sen tämän asian? Jos voit antaa sen mulle sen tapahtun erikseen. Jotenkin. Ihan kun meidän takana olisi ollut jotain, tota, ole hyvä. Tommosakin. Okei, okay. M1. Tämä on tossa vähän meidän takana. Arvoin kun mä en pysty tästä vieressä katsoa. Juli? Mitä? Juli! Oh my god! Edessä. What? Luokse. Ota siitä! Okei, nyt juostaan. Ei tässä. No minne? En mä tiedä, mä löysin kuolleen tyypin. Miksi on saa ruumis? Hyi. Paniikkia. Juli, mulla ei enää flaregun ammo. Mulla on vielä... Juli, siis tulee meidän takaa! Tästä yli! Oh my god, se menee itekin. Paska menee tuolla. Okei, okay, niin mä vaan hykiitän. Mikä hyppy? Juli, tänne. Oota. Onno, tää ei ladattu. Tulee! Taaksepäin. Where are you? Siellä. Räjätetäänkö tämä? Räjähteitä. Niin tietenkin. Oota. Sit... Missä mun pisla? Ei, mulla ei oo pisla. Se jostain sitä ei anna käyttää sitä, jos sulla on flaregan. Mä en tiedä mikä homma tässä nyt on.
Julis tulee! Oota, missä se on? Mä unohdin. Ei, mä ammun ohi. Ei! Mitä? Se heitti. Stop! Ei! Okei. Kiva, tää ei mene ihan hyvin. Mä väisin se. Missä mun fireworksit on? Puukolla. Ei, mä vaan väistelen sitä. Julis! Perältä. Juokse! Mä en pysty! Okei, se lähti pois. Se lähti poispäin. Eli me itäkin karataan, okei? Joo, joo. Mitä mä pystyn käyttämään sitä hiiliä? First aid kit. Hoo. Ja sit mä onnistuin. Mulla on vaan puukka. Mulla ei saa haulikkapaukki. Mennään siihen mökille. Okei. Okay. Joo, se ei oikein kivalta näyttänyt se ruumis. Joo, ei. Ja se vaan oli siinä. Ekalla kerralla kun mentiin, se ei se ollut näköjään siinä. Oliko? En mä tiedä. Mä sanoisin, että meillä ei loppujen lopuksi mene huonommin. Vaikka siltä vaikuttaa. Juokse vaan. No niin. Ja mä oon täällä sisällä. Aa, niin tietenkin. Miksi tää ei voi tätä flareagonia heittää pois? Okei, ovi kiinni. Kiitos. Nyt on vähän mukavempi olla. Hei, Goo. Joo, Goosta on tämä. Eiku... Goo ja ei sitten. Ei se kyllä näytä mulla Goosta sitä pistolia siltikin. Sun pitää mennä siihen repun kohtaan, sieltä löytyy se ase, mutta sä et voi ottaa sitä. Ei saa. Vähän rikki. Vähän. Eiku, oota, hetkinen. Joo, hei katoppa nyt sitä Goota, sulla tulee semmonen niinku iso rulla. Pitäis tulla. Niin. Ja sit meet siihen vaikka Floreganin kohdalle ja panet niinku scrollia hiirestä. Aaaa, noin. Mulla on pistooli, mutta mulla ei ole aamuksia. Katsotaanko tää kiiltää tää ase? Mm. Kato mitä ne on tehnyt. Oho, täällä on puhelin. Noniin, oho. Wow, Inspect. Soittu. Watch up, Peter. Ei, River. Tässä on joki. Se on jossain jokea varten. Musta tuntuu, että tuo Peter Mills on myös nähnyt tän Bigfootin ja se on ollut vika asia, minkä se on nähnyt. Mut mä sanoisin, että me ei lähetä nyt jokea pitkittämään ruumista, vaan mennään tänne. Koska täällä on talo. Joo, ja sitten siellä taaempana oli... Joo. Semmonen metsästystorni varmaan. Ukkonen pamahti, mutta mä näisin ukkosen mun oikealla, mutta suoraan mun eessä sitten tuli palo tuohon. Ai ihmiset, kun mä en kuullu mitään, koska se olisi ollut semmonen bonkkista. Oho. Tynnyri. Ne on tällä tehnyt. Oi! Nyt kamera. Oota. Kumpi kamera? Oi! Joo, se on se... Aha! Astut räppiin. Radiopuhelin täällä ei toimi. Mikä tää on? Press E to inspect. Täällä joku moottori käynnissä. Täällä on tämmönen hitoon... Kättääpä. What? Juli, toppa kattoo. Tulee siitä. Press E to inspect. Tässä on niinku tämmönen Jou, arva mitä. Täällä on kun on Bigfoot metsästä. Just tajusin, että tää on se OG-mökki, mikä oli aiemmassa versiossa siellä Winter Parkista. Tässä oli sänky silloin vaan. Ootahan. Oho, katso tätä. Telkkari. Joo, mä näin toi. Joo. Vähän epävires. Vähän. Ota. What? Mitä? Sä hyppäsit, mä luulit, se oli Bigfoot, joka tuli sieltä läpi. Koodi. Niin, mä... The rare plants, mä olin sille uff. Se on kanisteri. Boink. Ihme, että täällä on tämmösiä niinku... itävaltalaisia pistoloja. Tämmösiä kun on uusia. Eikä mitään niinku... revolvereita, esim. Remington. Oho, no niin. Aha, tiiä. Niinkö sitä pääsee alas, hitto. Wait. Mä just legit käytin sen toisen HP, mutta mä en saanut HP:ta lisää. Mie saan HP:ta. Joo. Miks toi kuulostaa koko ajan siltä, että se on tässä vieressä? Tämmönen old hunting tower, yes. Ei, nyt on yö. Tuut tänne. Ei, meidän pakko lähteä juoksemaan, meidän pitää kerätä tonne vaunulle. Täällä on monta rakennusta.
Oho. Nyt löytti kokonainen kuolla, semmonen... Oho. Oho. No niin. Nyt löytyy jotain kiinnostavaa. Täällä on lappu. Täällä on muuten lappu. Peter, en löydä sinua mistään. I'm gonna chap that Ruby. She needs some help. She needs some help. Jaha, tää on tää... Oliks se Monica Chambers, joka me löydettiin kuolle? Se oli vähän niinku hakattu paskaks. Joo. Tai revitty. What? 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 Nopeesti. Mitä? Tää, en mä tiedä kuulit sen, mutta tää puhelin rupes soimaan. Joo, en kuulu. Täs vasta tosiaan, että hello, hello. Onkohan huusi turvapaikka Bigfootilta? Lappu. Mitä? Etsin Monikaa puumajalta. Jaahas. Paljon kaappihyllyä, mutta ei ole mitään tavaraa niissä. Vaikka meillä on tavara maksimilla. What? Bigfoot tulee sinne varo! Bigfoot tulee sinne varo. Oh no, mun ääni kuulittaa. Joo, mä näin. Juliis tulee sisään. Mä näen sen. Juliis tulee sisään. Mä legit voisin ampua. Mä ampu Flareen siihen. Ja kun mä oon kaukana, mä oon... No niin, ei, Samperi, sä pääsee näihin ihan legit sisään. Ei, missä sä oot? Toisessa talossa. Huom, talossa. Mä tuun sinne. Mutta jos se tulee tänne myös. Me ei ollakaan turvassa. Joo, mä tuun nyt. Ammuttaan sitä. Se on tässä. Ei, mä en pääse sinne sisään. Nyt, perkele. Mä menen. Pistän ilotulitteita tähän, että jos se tulee, niin pamahtelee. Pidettä valot, niin me... Joo, mä otin damage. Mä hiilaan itteni. Okei, okay, mä näen sen tuolla kaukana. Hittiä vielä täältä. Hyvä, osuitko? Hyvä. Ei kyllä paljon ole damagea. Ei tää kivääri tee mitään. Oho. Ei jumaan, mikä chanssi! Hyppäsin mitä? Ulos vahingossa. Just silloin se juoksee. Mä avaan sen, mä avaan oven. Ai, se on siinä! No! Mitä? Ai. Miks tää ei tee mitään? En tiiä. Nousi saatana. Oh no. Kuole! Mulla on 10 HP, ei oo medii. Mene siin, nyt se tulee takaisin. Juokse, ai, juokse. Aha, se heittää mua lisää täällä. Taas puhelin soi, mä kuolin. Eikö... Joo, no lähetään uuteen peliin nimittäin tota... Olen kuollut. Niin täällä selvi. Sinä olet, te oot T-poseessa siinä. Se on hakattu paskiksi. Mietin se, harmin kun se ei revii meitä, se on niinku aika brutaalia, että se vaan repii sut puoliksi siinä sun kaveri ees. Joo. Ei, tähän paikka pitää mielessä, tää on aivan tässä lähellä. Niin. Tässä on sikana. Ensi kerralla me lähdetään ei oikealle, vaan vasemmalle. Me päästään tänne samaan tien, täällä on niinku kaikki main lootit, paitsi aseet. Löytyisiköhän täältä aseet? Pipe wrench. Taas täällä soi puhelin, mutta siihen ei voi vastata. Aha. Sitten mä löysin 5,56 millistä ammusta ja pipe wrench. Mä en tiedä mitä sillä mukaan tekee täällä. Se 5,56 millistä. Wait. Juli. Big on täällä. Se tulee tässä ikkunassa. Tää passi. Mä ootan pislaa nyt. Taktiikka, antaa sen lyödä sitä ovea ja sitten ampuu flairgunilla. Takas tulee. Päistä. Alright. Oh no, tuli läpi jo ovesta. Meillä ei enää mitään suojaa, jos se tulee tänne. What? Stunnasi sut jo. What is this dude doing? Juli! I'm going. Fuck this man. Oota! Minne? Käytin kaikki mun Flaregan ammut, se ei lähtenyt karkuun. Bro. Mistä sä menit, Juli? First aid kit, mä oon tässä ulkona veneellä. Mä oon täällä... Joo, mä oon tässä huusissa piilossa. Joo. Mennähän tänne päin. Joo, oota mitä tässä lukee. Don't feed the troll. Oh no! I'm dead. Die, you bastard. Oh my god. Se on siellä, Juli. Tule tänne. Mulla ei oo enää flareja.
Okei, okay, tulee. Ikkunassa. Mä tuntuu, että se tulee. Valmis. Okei, okay, tää toimii. Okei. Okay. Mä huomaan, että meillä menee ainakin paljon paremmin kuin ekalla kerralla. Niin. No niin, me osuuttaan siihen. Hei, se tulee takas! Oh no. Miks se ei käytä tätä hito flareaa? Okei, sen HP on jo alle tonni. Mä en tiedä. Mä en edes tiedä, miten mun pitäis tän matsin jälkeen tehdä. Tää lagaa niin paljon. Oh my god. Mä en tulee takas. Kato. God. Juli. Ei. Äistä. Ei. Die, dude. Mene, vitu apina. Okei, päivä tulee. Nyt vaan ammun niin paljon kuin pystyy. Osuin siihen. Tää blokki ei osu mihinkään. Ota, mä, sulla ei ole varmaan mitään asetta, niin mä annan tuon sulle tuosta ja tota... Mhm. Ne shotguni, ja sit sä oot näitä ammuksia. Ai, sulla on shotguni. Mutta meidän tilanne siis on, että... Signal flareja ei ole ollenkaan. Olen... Flareikani niin. Ammoja ei ole. Onko ootaha? Ei ois me olla sitä flareikan. Tai joo. Kalloja, mahtavaa. Juli, kato tonne eteenpäin. Kato tonne eteenpäin. Joo, Juli, tuolta tulee. Tuolla on Bigfootti. Tuora edessä. Onko se aggressiivinen päivällä? Tuo. Ei. Se juoksee ainakin kaara. Okei, meidän eka Bigfoot löytö päivällä ja mä en osu tällä klokilla yhtään minnekään. Se hävis. Se hävis. Mulla se juoksi sinne. Puu kaatu. Ai niin, oh my god. Trappeja, niitä pitää ruveta pistämään. Astu tuohon, älä pistä toista muuten vierä. Oi, Bigfootti taas täällä. Mitä? Mä menen Bigfootin viereen ja ammun sitä haulikon. Ai se on siellä. Joo, mulla on lagaat niin pahasti äsken. Se ei näköjään hyökkä, se ei oo aggressiivinen näköjään päivä. Niin. On pelkkä. Yritin mennä vaan sen päälle ja ampun haulikolla mahdollisimman lähellä. Mä naruto juoksen sinne brrrrrrrr. Aha. Eipäs mennäkään. Eipä mennäkään, se on tässä meidän vieressä sitten kivasti. Mut se stalkkaa meitä, sen mä huomasin. Se on koko ajan meillä jossain lähistöllä aina yölläkin. Ja päivällä. Josko tästä mökistä mitään apua tähän yöhön? Tenttiä. Lappu. Lappu, täällä on koodi! Ei, missä mun puhelin? Haloo, kuulet sä? Mulla lagaa ihan hitosti. No. Yksi. Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, dear listener. There's nothing left to see here that you haven't already seen. In short, both Hyra and Black Boy are lost in the woods, never to be seen again. Speculations about them being murdered by none other than Bigfoot were starting to rise. People were told to not go to Redwood National Park, but some did anyway. Only one person was able to get out of the woods alive. His name was Jonas Stulch. He was able to not only get back alive, but he also found two lost hunters. They were alive.